Moikka! Mä oon Linda-Julia ja tervetuloa uuden videon pariin. Elikäs tänään pääsette kurkkaamaan pikkusen mun lapsuuden kuviani, koska tää on ollut siis todella kysytty ja pyydetty video. Eli laita hei heti peukkua tähän alkuun, jos sä oot nimenomaan odottanut ja toivonut tällaista videoa. Ja muista tietenkin myös painaa siitä tilaa-nappulasta sekä klikata siitä kellonkuvakkeesta ne ilmoitukset käyttöön. Eli aloitetaan ensimmäisenä ihan tällaisella tosi kesäisellä kuvalla. Nimittäin tässä kuvassa mä oon siis uimassa tällaisessa uima-altaassa. Nimittäin mä olin kyllä lapsena siis tosi kova uimari. Mä muistan ihan tasan tarkkaan nuo kellukkeet, että niitä oli niinku tosi hankala pistää aina päälle, kun ne puristi vähän tästä näin. Mut niitä kellukkeita kyllä niinku kuljetettiin joka paikkaan mukana, koska mä halusin aina mennä uimaan ihan missä tahansa sitten oltiinkin. Ui, tässä ollaankin näköjään oltu Särkänniemessä, eli ihanaa kesäpäivää vietetty Särkänniemessä. Mä oon tässä sen verran nuori kylläkin vielä, että just on päässyt vaan näihin ihan pienimpiin laitteisiin, just tohon kahvikuppiin ja sit varmaan siihen possujunaan. Tää kuva onkin otettu siis Gran Canarialta, eli mä oon tässä näin tekemässä jotain hiekkalinnoja tuolla hiekkarannalla. Ja tietenkin tässäkin löytyy, että mulla on noi kellukkeet kädessä, koska meressä on tietenkin käyty uimassa. Mut ihania lomamuistoja tulee kyllä mieleen. Tää kuva saa mut kyllä vähän nauramaan, koska mä tiedän, että mulla on siis tosi nuorena ollut aika vähän hiuksia päässä. Niin mulla on ollut tällaiset kiehkurat tossa korvien päällä. Niin tästä sen kyllä huomaa tosi hyvin. Oho, tää kuva onkin ilmeisesti mun 2-vuotissynttäreiltä, koska tossa on noin 2 kynttilää tossa kakun päällä. Mä oon jo ilmeisesti onnistunut noita kuitenkin puhaltaan. Ja siis noi tarjottavat, siis siellä on tätä kakkua, sit karjalan piirakkaa, pullaa ja jotain keksiä, niin mä oon oikeesti ollut ihan pienestä asti sellainen karjalan piirakka-fani, ja vieläkin olen. Oi, tää on ihana kuva, eli mä oon siis tässä mattopyykillä meidän mökin laiturilla. Ja siis mulla on tossa tollaset söpöt saparot päässä. Ja mullahan on siis oikeesti ollut ihan lapsuudesta asti tosi vaaleet hiukset myös. Ai, tästä on ihan oikeesti valokuvatodisteitakin. Nimittäin mulle on kyllä kerrottu, että mä oon niinku tollai alle 1-vuotiaana ollut kai kova syömään tota kukkamultaa noista kukkaruukuista. Siis ei apua, miten joku voi mennä kukkaruukusta syömään sitä multaa. Mä oon varmaan luullut, että se on suklaata. Okei, eli tässä on tällainen haravointikuva, siis haravointiinto on ainakin ollut, siis tuollahan on ihan miljoonasti noita lehtiä ja sitten toi harava on tollainen ihan mini-harava, että kyllä siinä on ainakin riittänyt puuhaa sitten. Arviolta mä sanoisin, että mä oon tässä ehkä alta 2-vuotias ainakin. Mut sen mä muistan, että sit kun mä olin vähän kasvanut enemmän, niin syksyisin meillä oli tapana leikkiä sellaista leikkiä, että me otettiin reput käteen ja sit me juostiin niiden lehtien perässä silleen, että ne ei edes tipu maahan, vaan ne saadaan siihen reppuun kiinni. Tässä kuvassa nimittäin siinä leivotaan joulupipareita. Ja siis mä muistan, että meidän perheessä on niinku ikuisuuden ollut aina sellainen tapa, että me ollaan leivottu siis pipareita itsenäisyyspäivänä. Elikkä todennäköisesti tässäkin kuvassa siinä on katsottu itsenäisyyspäivän vastaanottoja ja samalla leivottu niitä joulupipareita. Ja tästä kuvasta muuten huomaakin, että joku vuosi on onnistuttu tekemään ihan piparkakkutalokin. Joo, sitä oli kyllä hauska leipoa myös, mutta mä muistan, että siihen ei ihan kaikkea pystynyt itse tekemään, kun siihen tulee sellaista kuumaa sokeria, niin sitä ei kyllä lapsena onnistunut itse tekemään. Mutta leipureina avustettiin kuitenkin. Oi, ihana tää kuva siis. Tästä mä oon kuullut paljon juttuakin, että meille tuli siis tollanen valtava kokoinen munkkipossu. Ja mä olin kuulemma ihan pienenä jo tosi kova munkkipossun ystävä. Sitten, tää on muuten aika hyvä kuva, koska siis mun äiti on mulle ainakin kertonut, että mä olin tosi kova käyttämään kaikkia sen hius- ja meikkijuttuja. Elikkä tässäkin mä oon sit laittanut noi papiljotit päähän. Mut kyllä mä muistan muuten, niinkin on käynyt, että just tollanen papiljotti tai sit sellainen pyöreä kampanja on jäänyt tänne hiuksiin kiinni, niin et se on sit tarvinnut varmaankin leikata poikki sieltä. Tässä on ilmeisesti jätski maistunut. Kyllä mä oon aina jätskistä tykännyt. Ihan nykypäivänäkin syön tosi paljon jätskiä, mutta huomaa, että on lapsenakin maistunut. Joo, tää kuva onkin mun tädin häistä, eli mä oon ollut siellä sellaisena morsiusneitona. Ja mä muistan, toi puku oli ihana puku. Ja mä oon käyttänyt sen niiden häittenkin jälkeen silloin sit jossain sellaisilla synttereillä prinsessapukuna. Ja tästä kuvasta kyllä huomaa, että on pikkusen tuiva ilmiö tässä kohtaa, että saattanut olla pientä väsymystä sit siellä juhlinnan joukossa. Hauska pikku joulutonttu tässä näin, eli tonttulakkia löytyy ja sitten tollanen joku joulukauluri, missä on kans kulkusia.
Ihana joulukuva siis. Tässä onkin nimittäin joulun vietto ja siis tämän kuvan perusteella mulla on noita paketteja kertynyt kyllä aikas monta, eli Skiltti ilmeisesti on ollut tuona vuotena, vaikka ei sitä ehkä ton ilmeen perusteella kyllä uskoisi. Okei, tässä onkin näköjään jotain uuden vuoden viettoa, kun tossa on tollanen tähtisäde tikku kädessä. Ja tää itse asiassa saattaa olla siltä uudelta vuodelta, kun vaihtui vuosi 2000. Siis sehän oli tosi suuri juttu, niin siitä tää saattaa kyllä tää kuvalla muistonakin. Okei, tässä on varmaan tota Hesburgerin ruokaa. Silloin kun oli pieni, niin silloin tosiaan Hesburgerissa käytiin. Mut enemmän kuin se ruoka, niin siellä kyllä taisi kiinnostaa just noi pallomeret sun muut liukumäet. Tästä kuvasta muuten huomaa, että tässä on ollut jotkut juhlat meneillänsä, koska mulla on siis tässä oikein tollanen juhlamekko päällä. Ja siis jälkikäteen näitä on ihana katsoa tällaisia 90-luvun vaatteita, koska niissä on ollut niin hauskoja kuoseja ja sun muita malleja. Mutta tää on tosiaan joku juhlatilanne ollut. Ja sitten tässä seuraavassa kuvassa on tullut sitten tällaista juhlaväsymystä, eli mä oon kesken kaiken juhlien sitten nukahtanut syliin. Oi, tässä ollaankin oltu siis Porijatseella, eli mä oon siellä vähän Porijatseella jommailemassa ja sitten näköjään sipsipussi kourassa. Ihanaa kesäpäivää viettämässä. Tän kuvan mä valkkasin tähän videolle ihan vaan sillä perusteella, koska mua ainakin huvitti niin paljon, koska mä tiesin, että tuo kyseinen paita on vielä tallessa, nimittäin tää hiiripaita. Tää on sellainen, että tää on mulla joskus vieläkin ollut päällä silloin tällöin. Mä en siis oo ihan varma, että onks tää toi kyseinen paita, mikä mulla tossa kuvassa on päällä, tai sit tää on mun siskon paita. Nimittäin meillä oli tosi usein siis samanlaisia vaatteita, vaan eri koossa. Niin hei muuten, kertokaa teki, onks teillä ollut lapsena niinku samanlaisia vaatteita sisarusten kanssa? Tää on mun mielestä oikeastaan aika hauskakin kuva, koska tästä huomaa, että mä oon ollut tosi innostunut ruoanlaitosta ja niinku tosi nuorena. Elikkä mun mielestä tässä kuvassa niin siinä näyttää siltä, että mulla on tossa jotain sieniä ja valkosipulia valmistuksessa. Elikkä periaatteessa ihan samanlaisista raaka-aineista mä voisin tehdä ruokaa vielä nykypäivänäkin. Mutta on ihana, koska mulla on niin keskittynyt ilme tossa noin. Täällä taas vesipeto Linda ilmoittautuu. Nimittäin tässä on jossain järvessä tai joessa ainakin uitu. Ja siis mä muistan, että oli sellaisia uimakoulujakin, mitä pidettiin järvellä. Ja sitten on tietenkin ollut uimakoulussa ihan uimahallissakin. Mutta ei musta silti koskaan mitään uimamaisteria ole tullut. Sitten tää seuraava kuva, niin täällä lukikin taustalla, että mä oon ollut tässä 7-vuotias. Ja me ollaan siis käyty perheen kanssa Majorkalla. Ja siis tää kuvahan on otettu tällaisen ihanan vaaleanpunaisen bougainvillea kukan edessä. Ja mä muistan tosi tarkasti, että aina kun me matkustettiin jonnekin ulkomaille, niin mun äiti halusi ottaa just valokuvia kaikkien kukkien edustalla, koska nää on silleen kuitenkin eksoottisempia kukkia, mitä ei täältä Suomesta löydy. Niin tässäkin mut on sitten aseteltu tällaisen kukkapuskan eteen. Ja itse asiassa vielä nykypäivänäkin tää kukka on kyllä ihan mun lemppareita. Siis näitä uintikuvia, niitä nimittäin riittää, kun mä oon ollut niin kova uimari. Ja siis tääkin on tällainen ihan vaan tällainen puhallettava pikku allas tossa nurmikolla. Ja mulla on sellaisiakin muistikuvia, että mä oon vaan polskinut menevään siellä ympäri tollaista pikkuallasta tunteja. Ja tässä näyttääkin olevan sit mun 5-vuotissynttärit, nimittäin siellä on 5 kynttilää ja kaikkea sellaista herkkua, mistä ainakin synttärisankari tykkää. Ja loppuun vielä video minusta. Muuten näittenkin kuvien perusteella huomaa, että mun suurimpia intohimoja ihan lapsuudesta asti on ollut siis uiminen, ruoanlaitto ja syöminen. Eli ihan niin kuin vielä nykypäivänäkin. Ja siis tosi ihanaa, että on tällaisia muistoja säilynyt ihan paperisinakin valokuvina. Eli laittakaa paljon peukkuja tulee ja tykkäyksiä tälle videolle, jos tykkäsitte. Ja kommentoikaa tonne alle kaikkea ihanaa, koska mä käyn siellä lukemassa teidän kommentteja ja tykkäilemässä niistä. Ja muista tietenkin tilata tää kanava siitä punaisesta tilannappulasta sekä klikata siitä kellonkuvakkeesta, niin ilmoitukset käyttöön, niin tiedot aina milloin tulee uusia videoita. Ja muuten mua pystyy seuraamaan myös somessa, eli Instagramista löytyy by Linda Julia. Sinne tulee kans aika aktiivisesti kaikkia juttuja. Ja sit TikTokissa Linda Julia Official, eli käykää seurailemassa niissä molemmissa. Nähdään ensi videolla, moi moi!